Moikka! Nyt mitä tänään syötäisiin keittiöön on saapunut selkeästi tämmöinen Tex-Mex-teema, niin kuin näkyy, niin meillä on paljon Tex-Mex-tuotteita. Jos itse asiassa lähdetään ihan alkuperäisesti miettimään, mitä on Tex-Mex-ruoka, niin voidaan sanoa, että se on yhdysvaltalaista ruokaa. Eli Texasin ja Meksikon oikeastaan raja-alueella syntynyt tämmöinen ruokakulttuuri, mutta pohjimmiltaan se on kuitenkin yhdysvaltalaista ruokaa, johon on sitten sekoittunut paljon näitä Meksikon makuaineita. Niin kun nähdään valtava kirjo meksikolaisesta ruoasta, kun puhutaan, niin siellä on paljon maisseja, erilaisia linssejä, papuja, puhutaan salsasta, salsa tarkoittaa kastiketta. Kun nähdään, niin meillä on paljon salsakastikkeita. Avokado, mitä tänään käsitellään, on myöskin erittäin tuttu Tex-Mex-ruuasta. Voisi sanoa, että Tex-Mexiin kuuluu aina kastikkeet, siellä on myöskin paljon tortilalettuja, nachoja, takoja, erilaisia, mitä sitten täytetään joko lihalla, esimerkiksi jauheliha on paljon käytetty, tai vaikka kanaa, oikeastaan variaatiota voi olla vaikka kuinka paljon. Myöskin kasvisruoka kuuluu Tex-Mexiin ja silloin käytetään paljon paprikaa, sipulia, korianteria, chiliä, tämmöisiä voimakkaat mausteita, mitkä haudutetaan pitkään. Ja sitten näiden erilaisten kastikkeiden ja myöskin tahnojen kanssa niin nautitaan. Yksi ehkä tunnetuimpia ruokia on just guacamole-dippi. Ja nyt näytetään se, miten se tehdään. Eli guacamole on tämmöinen avokadotahna, voisiko sanoa näin. Myöskin Tex-Mex-ruoassa, kun puhutaan, niin puhutaan salsasta. Suora käännös on tietenkin salsa, eli kastike. Joten tässä nyt on kyse niin kuin kastikkeista, mitä voi käyttää. Ja itse tehtynä mun mielestä kaikista raikkaimman makunen. Toki näitä kaikkia kastikkeita, salsoja saa sitten myös kaupasta, fiskistä, jos ei vaikka kerkeä aina itse tekemään. Eli guacamolen pääraaka-aine toi avokado, sitä tietenkin aina eniten tänne näin. Sitten keltasipulia, tomaattia, chiliä ja mikä tärkein, niin vähän limemehua. Sitten on oikeastaan vähän kaksi tapaa. Jotkut tykkää, että tämä on oikein sileä tahna. Voitte laittaa monitoimikoneeseen. Mä itse tykkään, että siinä on vähän tuommoista purutuntumaa, eli paloja. Et ihan vaan haarukalla painelee jonkun verran. Ja syöntikypsä avokado ehdottomasti kannattaa valita. Mä laitan nyt vähän maissilastua tarjolle. Niin kuin nähdään, täällä on lukuisia Pirkka Tex-Mex-tuotteita. Voi käyttää maissilastuja, tortilalettuja, erilaisia salsoja, dippejä. Esimerkiksi kiva vinkki on semmoinen kuin quesadilla. Siinä on paljon juustoa ja kaksi tuommoista tortilalettua. Sinne väliin juustoa, erilaisia täytteitä, letut päällekkäin ja paahdatte pannulla. Siitäkin löytyy hyviä vinkkejä ja myöskin reseptejä tuolta pirkka.fi-sivulta. Tässä nyt oli Tex-Mex-teeman avaus. Nyt on sun vuoro käydä kaupassa ja valita sieltä omat lempi Pirkka Tex-Mex-tuotteet. Tex-Mex-teema jatkuu myös huomenna. Nyt mä valitsen täältä pirkka.fi-sivulta, että mitä herkkuja teille valmistan. Nähdään huomenna.